Hei kaikille ja tervetuloa tänne etäropekoinnin minunkin puolestani. Olen Olli Hakkarainen ja aion puhua teille nyt varhaisemmista maailmanlopun liikkeistä. Esitykseni otsikkona on Adamiin testit Svitkaan profeetoihin, joka tarkoituksena on kuvastaa sitä, että kovin monenlaisia maailmanlopun liikkeitä on ennen vanhaan ollut. Tässä esityksessä on tarkoitus käsitellä oikeastaan kolmea tämmöistä isompaa kysymystä, eli mikä on varhaisempi maailmanlopun liike, mitä Raamatussa sanotaan maailmanlopusta, ja sitten lopuksi esitellä paria tämmöistä aikakautta, jolloin ne maailmanlopun liikkeet ovat olleet kovinkin suosittuja, eli 1400-luvun Böhmiä ja 1500-luvun Saksaa, jotka liittyvät kiinteästi toisiinsa. No, ensimmäinen kysymys, mikä on varhaisempi maailmanlopun liike? Tässä pitää ihan ensinnäkin tehdä tämmöinen rajaus, että maailmanlopun liike ei rajoitu mihinkään aikaan eikä paikkaan, eikä sitä rajoita myöskään mikään kristinusko tai muukaan uskonnon suuntaus, vaan se rajaus täytyy tehdä keinotekoisesti. Ja näitä varhaisempiakin maailmanlopun liikkeitä löytyy kaikkina aikana kaikkialta, minne juutalaiskristillinen traditio on ylipäänsä levinnyt. Mutta tässä esityksessä yritän nyt keskittyä nykyisen Tšekin ja Saksan alueella 1400-1500-luvulla vaikuttaneisiin liikkeisiin. No, aivan ensiksi tietysti pitää määritellä, että mistä puhutaan, kun puhutaan maailmanlopusta. Ja tässä yhteydessä sillä tarkoitan nimenomaan juutalaiskristillisen tradition mukaista aikojen loppua, eli sitä, että tulee nämä lopun ajat. Tässä on tämmöinen oppi lopun ajoista, eli eskatologia, kreikan sanoissa eskatos ja logos, äärimmäinen tieto äärimmäistä. Ja sitten tämä kovin suosittu nykyään apokalyptinen, joka tarkoittaa alun perin kreikaksi sanaa apokalypsis, verhon nostaminen. Ja tässä näkyy myös tämä viimeinen tuomio vuodelta 1435 kuviteltuna, jossa tämä maailmanloppu sitten tapahtuu, jossa nämä ihmiset jaetaan niihin, jotka pääsevät Jumalan valtakuntaan, niihin, jotka pääsevät helvettiin tai ehkä joutuvat. No, maailmanlopun liike sitten taas tässä nimenomaisessa tarkoituksessa, missä minä siitä nyt puhun, on Norman Cohenin vuodelta 1957 maailman klassikko määritelmän mukaan sellainen, jossa on viisi tämmöistä selkeästi erottuvaa ominaisuutta, eli ensinnäkin se on yhteinen, ei millään tavalla henkilökohtainen kokemus. Eli maailmanlopussa uskovien yhteisö pelastuu ja sen ulkopuoliset tuhoutuu tai joutuvat helvettiin ikuiseen kidutukseen, mitä näitä nyt ikinä onkaan. Ja toinen olennainen asia tässä maailmanlopun liikkeessä on se, että ne on maanpäällisiä. Eli kysymys ei ole pelkästään siitä, että sielut pelastuvat jossain toisessa maailmassa, vaan nämä tapahtumat näille ihmisille niiden elinaikana. Ja tämä onkin se toinen olennainen osa tätä, eli maailmanloppu on käsillä. Se tapahtuu nyt elävien ihmisten elinaikana ihan kohta. Ja se on kaiken kattava täydellinen mullistus, eli se ei tapahdu ikään kuin jotenkin yhdessä paikassa tai vain joillekin ihmisille, vaan koko maailman kaikkeus muuttaa pysyvästi muotoaan. Ja miten se tapahtuu? Se tapahtuu ihmeen kautta. Jumala henkilökohtaisesti puuttuu historian kulkuun. Eli tapahtuu niin, että kaikki, mitä ihmiset tekevät, muuttuu yhdentekeväksi, koska maailman luonut olento puuttuu sitten siihen, millä tavalla asiat järjestetään. No, maailmanloppuliikkeiden jäsenet on kovin usein olleet ensisijaisesti käsityöläisiä ja niin sanottua irtaintoväestöä. Eli tämmöistä porukkaa, joka ei ole kiinni siinä vuotuisessa syklissä, mikä talonpoikaista kulttuuria leimaa, vaan kysymys on nimenomaan siitä porukasta, jolla ei ole mitään menetettävää tässä olojen muuttumisessa. Toisaalta myös vaikeina aikoina, katastrofien ja muun tämmöisen vaikeuksien aikana, niin myös talonpojat on osallistuneet näihin, jopa aateristo on osallistunut näihin maailmanlopun liikkeisiin. Mutta on myös hyvä muistaa, että keskiaikaisessa käsityksessä maailmanlopun odotus läpäisee koko yhteiskunnan. Se on ihan kaikkien asia. Se on asia, johon kaikki ikään kuin
suuntautuu siihen, että viimeisenä päivänä tulemme kaikki nousemaan kuolleista sitten, jos olemme kuolleet siihen mennessä. No, tähän liittyen tietysti on hyvä vastata kysymykseen, että mitä Raamatussa sanotaan maailmanlopusta, koska puhutaan nyt ennen kaikkea kristillisistä liikkeistä, niin Raamatun teksteillä on siinä keskeinen rooli. Eli keskiajalla maailmanlopun liikkeiden keskeinen lähde, teos oli Raamattu ja mitä siellä sanottiin asiasta. Ja tietysti Raamatun tunnetuin apokalyptinen kirja on jo Uuden testamentin päättävä Johanneksen ilmestys. Mutta voidaan ihan hyvällä syyllä sanoa, että ajatus siitä maailmanlopun välittömästä tulemisesta on rakennettu sisään koko Uuteen testamenttiin. Ja ylipäänsä se ajatus siitä, että tulee tämä Messian paluu, kulkee läpi sen koko tekstikokoelman. Ja tässä tulikin mainittua joitakin tämmöisiä merkittäviä piirteitä näissä maailmanlopun liikkeissä. On siis ensinnäkin se, että niissä haetaan paluuta niihin alkukirkon käytäntöihin. Eli siihen, mitä ensimmäiset kristityt harjoittivat. Niihin liittyy kiinteästi se, että tulee tämä uusi Jerusalemin kaupunki, joka on Jumalan kaupunki. Ja toisaalta ilmestyy Antikristus, eli Jeesuksen vastustaja, Messiaan vastustaja. Ja sitten tietysti se, että Messias palaa maan päälle. No, alkukirjasta sen verran, että kun kristillinen kirkko muuttui voimakkaammaksi vuosisatojen kuluessa, niin sille kertyi maallista valtaa ja omaisuutta. Ja kun Jeesuksen opetus oli kuitenkin aika tämmöistä luovu kaikesta, mitä sinulla on, niin se sopii aika huonosti yhteen tämän ajattelun kanssa, että hyvin pian tulee maailmanloppu, et sinä tee sillä maallisella omaisuudella mitään. Ja sikäli kun ihmiset halusivat sitten palata tähän maailmanloppuun, niin oli syytä palata myös alkukirkon tapoihin. Eli kun apostolien teoissa kirjoitetaan, uskovat pysyttelevät yhdessä ja kaikki oli heille yhteistä. He myivät talonsa ja tavaransa ja rahoista jaettiin kaikille sen mukaan, mitä kukin tarvitsi. Sitten, jos puhutaan uudesta Jerusalemista, niin tästä on ilmestyskirjassa hyvin elävä kuvaus. Näin, kuinka pyhä kaupunki, uusi Jerusalem, laskeutui taivaasti Jumalan luota juhla-asuisena, niin kuin morsian, joka on kaunistettu sulhasta varten. Ja minä kuulin valtaistuimen luota voimakkaan äänen, joka sanoi, katso, Jumalan asuisia ihmisten keskellä. Hän asuu heidän luonaan ja heistä tulee hänen kansansa. Jumala itse on heidän luonaan. Ja tämä uuden Jerusalemin laskeutuminen taivaasta oli se ratkaiseva merkki, joka sitten näitä maailmanlopun liikkeitä joka sai, jota he odottivat siis. Mutta kuva ei tietenkään ollut täydellinen ilman tätä Jumalan vastustajaa, eli Antikristusta. Niin kuin toisessa kirjassa Tessalonikalaisille kirjoitetaan, hän vastustajakirja korottaa itsensä kaiken Jumalana pidetyn yläpuolelle, asettuu itse istumaan Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ja ilmestyskirjan kontekstissa ja ylipäänsä tässä Uuden testamentin eskatologian kontekstissa Antikristuksella tarkoitetaan Rooman keisaria. Mutta sitä mukaan kirkon maallinen valta vuosisatojen kuluessa kasvoi, niin Rooman piispa, eli paavi, sai yhä useammin tämän Antikristuksen roolin. Ja sitten tietysti on tämä ajatus siitä, että Jeesus palaa sitten myöhemmin. Myöhemmin, kun aika loppuu, ja Luukkaan evankeliumissa hän itse kuvaa tätä näin. Silloin nähdään ihmisen pojan tulevan pilven päällä suuressa voimassaan ja kirkkaudessaan. Totisesti tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki tämä tapahtuu. Ja tämä on tietysti hyvin mielenkiintoinen ajatus siitä, että nämä Jeesuksen seuraajat olisivat vielä hengissä siinä vaiheessa, kun maailmanloppu tulee. Ja kuten nyt olemme ehkä huomanneet, niin näin ei kuitenkaan asia ole. Mutta eri syystä on ajateltu, että tämä Messian paluu on sitten viivästynyt tavalla tai toisella. Ja siksi nämä maailmanlopun odottajat odottavat juuri sitä hetkeä, kun sitten Messias saapuu takaisin.
No, nyt sitten puhuakseni eräistä varhaisemmista maailmanlopun liikkeistä, niin olen rajannut tämän tarkastelun kahteen tämmöiseen ryhmään, eli Böhmissä 1400-luvulla ja Saksassa 1500-luvulla vaikuttaneisiin liikkeisiin. Ensin kuitenkin vähän yleistä taustaa tälle, miksi juuri tällöin nämä liikkeet kukoistivat ja olivat niin sanotusti kovaa valuuttaa. Eli ensinnäkin olennainen asia ymmärtää on se, että keski- ja lopulla tultaessa katolisen kirkon johto määritteli läntisessä Euroopassa kristinopin sisällä yksinvaltaisesti, ja kirkolla oli myös huomattava määrä maallista valtaa. Eli toisin sanoen ei ollut mitään sellaista voimatekijää, joka olisi voinut ikään kuin haastaa sitä tulkintaa, jonka katolinen kirkko viime kädessä esitti siitä, miten ihmisen tuli uskoa. Ja toisaalta kun uskonnollinen maallinen valta oli tällä tavalla liittoutunut, niin sitten se korosti sitä kirkon piirissä esiintynyttä korruptiota ja niitä oppirakennelmia, jotka oli rakennettu sen ikään kuin tukemiseksi, joilla ei ollut mitään varsinaista raamatullista perustaa, kuten vaikka anekauppaa, eli sitä, että myytiin ikään kuin rahaa vastaan, sait syntisi anteeksi. Toinen tämmöinen iso tapahtumaketju liittyy Saksan kontekstissa nimenomaan tähän mustaan surmaan, joka 1300-luvun puolessa tuli Eurooppaan, ja 1200-luvulla vaikuttanut flagellanttiliike syntyi siinä yhteydessä sitten uudestaan Saksassa. Ja tämä, kun ripin yhteydessä katolisessa kirkossa edelleen määrätään katumusharjoituksia, eli kun teet syntiä, niin saat siitä jonkinnäköisen katumustehtävän, joka suoritettua sitten vasta saat sen syntisi anteeksi. Niin tämä itsensä ruoskinta, eli flagellantismi, oli tämmöinen tapa ikään kuin tehdä näitä katumusharjoituksia itse asiassa koko yhteisön puolesta, koska musta surma nähtiin tämmöisenä rangaistuksena ihmisten synneistä. Ja nämä ruton koettelemat ihmiset sitten vaasivat kulkuessa kaupungista toiseen ja katoivat julkisesti näitä syntejä. No, flagellantit olivat osittain tämän virallisen kirkon hyväksymä liike, ja sillä tavalla, kun he toimivat tämän kirkon piirissä, niin sitä pidettiin hyväksyttävänä, mutta sitten samalla siinä oli tämmöistä selkeää kritiikkiä myös tätä maallista valtaa käyttämään jumalatonta papistoa kohtaan. Eli kun oli tarkoitus ikään kuin puhdistautua synnistä tällä äärimmäisellä tavalla, niin kun papit eivät tehneet mitään siihen viittaavaakaan, niin he eivät voineet olla jumalallisia. Ja toisaalta myös äärimmäisillä liikkeessä vaikutti tämä vapaan hengen harha. Ja se perustui siihen ajatukseen, että koska katumusharjoituksella sai synnit anteeksi, niin riittävästi katumusharjoituksia tekevä sai syntisi etukäteen anteeksi. Ei oikeastaan voinut tehdä syntiä. Ja tämä tietynlainen tulkinta aiheutti sitten hyvinkin, no, meidän näkökulmasta ehkä kummallisia tilanteita. Flagellantit sittenkin kiellettiin melko nopeasti, kun tämä tilanne alkoi kärjistyä, ja toisaalta kun musta surma väistyi, niin myös tämä tilaus flagellantti liikkeelle pieneni. Kirkkoa pyrittiin sitten sen lisäksi uudistamaan myös sisältä. Yksi tämmöinen merkittävä henkilö oli englantilainen John Wycliffe, joka vaati, että paavin vallasta oli luovuttava ja papiston valtaa oli selvästi vähennettävä, ja kirkon tulisi olla pikemminkin köyhä. Ja Wycliffe oli ensimmäisiä tämmöisiä selkeästi raamatun asemaa korostaneita ihmisiä, jotka pitivät sitä keskeisenä, että raamattu oli ensinnäkin kaikkien saatavilla, oli käännetty kansankielelle, toisaalta, että jos sieltä jotakin asiaa löytynyt, niin sen ei tulisi olla myöskään kirkon opin osa. Ja Wycliffe ajatuksella oli merkittävä osuus tässä myöhempien vuosisatojen uudistusliikkeessä sitten, vaikka hän itse jäikin aika pieni, niin sanotusti pienen piirin asiaksi siihen aikaan. No, kaiken tämän päälle alkoi myös tämmöinen katolisen maailman hengellinen ja poliittinen kriisi. Eli
paavi Gregorius 11 kuoli keväällä 1378, niin konsiili ei saanutkaan valittua Vatikaanissa yhtä paavia, vaan valittiin kaksi eri paavia, jotka kaiken lisäksi julistivat toisensa kirkonkirjoukseen. Ja näiden paavien seuraajat pysyivät sitten hyvin pitkään toistensa antipaaveina, eli vastapaaveina. Toisaalta myös Pyhän Roomalainen keisari Karl IV kuoli saman vuoden syksyllä 1378. Ja kumpikaan paavi ei ollut ikään kuin niin sanottu yksinvaltias, niin kumpikaan ei myöskään kruunannut sitten Karlille seuraajaa, jolloin keisari istui jäi tyhjäksi. Vuonna 1409 yritettiin sovitella näiden kahden paavitradition välejä sillä seurauksella, että valittiin kolmas kilpaileva paavi. Ja kaikki kolme jäivät sitten samalle tittelille. Ja näissä oloissa sitten vuonna 1414 kutsuttiin koolle Konstantsin kirkolliskokous, jonka tarkoitus oli lopettaa tämä sekoilu, jota otti itselleen kirkon korkeimman auktoriteetin, jota oikeastaan kenelläkään ei 50 vuoteen ollut tämä Gregorius 11. kolmeenkin yksiselitteisesti ollut. Ja kokouksessa saatiin erotettua sitten kaikki kolme olemassa olevaa paavia valittua uusi tilalle. Toisaalta keisariistuin jäi tyhjäksi, eli paavillekin valta keskittyi tälle uudelle paaville vielä siinäkin mielessä, että ei ollut tällaista mahdollista hallitsijaa, joka olisi ollut statukselta edes jossakin määrin vastaava. No, tästä päästään sitten 1400-luvun Böömiin ja hussilaiseen liikkeeseen. Nykyään me ajatellaan Tsekkiä ja Prahaa semmoisena pienenä keski-eurooppalaisena kaupunkina, jolla varmaankin on suuri ja merkittävä menneisyys, mutta jolla ei suurikaan ole merkitystä suurvalta-ajattelussa. Mutta tuo 1400-luvun alussa oli kuitenkin se tilanne, että viimeisin Pyhän Roomalainen keisari, eli tämä Karl IV, oli nimellisesti hallinnut koko läntistä kristikuntaa Prahasta käsin, eli Praha oli ollut tämmöinen keisarin kaupunki. Ja toisaalta se oli merkittävästi enemmän kuin vaan Böömin pääkaupunki. Se oli kansainvälinen metropoli, jossa oli oma yliopisto, jolla oli suuri vetovoima sekä läheltä että kaukaa käsin. No, tämän Prahan Karlin yliopiston rehtori Jan Hus oli tämmöinen merkittävä uskonoppinut Prahassa ja oli kiinnostunut Wycliffen ajatuksista nuorena. Ja vuonna 1411 sitten Hus julistettiin pannaan näiden ajatusten levittämisestä. Ja kun Konstantsin kirkolliskokous alkoi, niin tämä Hus-asia haluttiin myös käsitellä siellä pois päiväjärjestyksestä. Ja Hussille myönnettiin turvatakoita, että hänelle ei tehdä mitään. Hän saapui tänne Konstantsiin puolustamaan itseään ja mahdollisesti sitten katumaan näitä vääriä väitteitä, mutta koska Hus kieltäytyi, niin hänet vangittiin ja poltettiin roviolla. Ja jotta tämä Konstantsin kirkolliskokouksen viesti olisi ollut riittävä, niin myös nämä Wycliffen luut kaivettiin sitten haudasta ja poltettiin myös roviolla tässä yhteydessä, että viesti menisi varmasti perille. No, viesti meni perille. Tämä Hussin polttaminen roviolla herätti Böhmissä laajan vastareaktion ja se levisi kaikkiin yhteiskuntakerroksiin. Eli kaikki katsoivat, että meidän oma mies on nyt poltettu, että tämä ei nyt ole hyvä asia. Ja samaan aikaan kun kirkolliskokous jatkoi Konstantsissa Saksassa, niin Prahassa vaikuttaneet Hussin seuraajat radikalisoitui entisestään. Ja vuoden 1419 kesällä tilanne kärjistyi aseellisiksi yhteenotoiksi, joista ensimmäinen oli se, kun näitä hussilaisia, radikaaleja hussilaisia oli vangittu ja sitten lähti kulkuen vapauttamaan heitä Prahan raatihuoneelta tämän karismaattisen sairaan Jan Zelewskin johdolla. Ja sitten kun joku heitti Zelewskiä kivellä, ehkä tarinan mukaan, niin sitten nämä hussilaiset tunkeutuvat tänne raatihuoneeseen ja heittivät Prahan raadin jäsenet raatihuoneen ikkunasta ulos. Prahan ensimmäisenä defenestraationa tunnettu tapahtuma
oli sitten sellainen kokemus, joka jälleen tarinan mukaan johti Böhmin vanhan kuninkaan Vaclavin kuolemaan. Ja hänen kuoltuaan ilmeisesti sydänkohtaukseen ei suostuttu valitsemaan uutta kuningasta Böhmiin. Ja alkoi tämä hussilaissotilaan tunnettu ajanjakso, jonka aikana böhmiläisiä yritettiin pakottaa hyväksymään tämä paavi ja ylipäänsä katolisen kirkon yliherruus. No, paavi siunasi yhteensä 5 ristiretkeä ja hussilaiset sotivat keskenään pitkän sisällissodan, mutta minkälaista vaikutusta sillä ei tähän lopputulokseen ollut, koska vuoden 1434 rauhansopimuksessa hussilaiset saivat sitten tämmöisen uskonnonvapauden omalla maallaan, jota sitten noudatettiinkin melkein 200 vuotta. Hussilaissodista on kirjoitettu paljon, mutta tähän sotapuoleen niin tässä nyt sen enempää mene. Riittää, että ymmärrämme tämän verran. Sen sijaan asia, josta pitäisi ymmärtää enemmän, on tämä sub utraque specie. Eli keskiajalla kirkossa jaettiin ehtoollisella maallikolle vain leipää. Viini oli varattu pelkästään papiston etuoikeudeksi. Ja tässä nämä kirkon uudistajat katsoivat, että tässä niin kohdellaan kristittyjä eri tavalla keskenään, mikä ei ole perusteltua raamatun perusteella, ja vaativat ehtoisen jakamista sub utraque specie molemmilla tavoilla, eli siis sekä leivän että viinin nauttimisen muodossa. Ja tästä sub utraque specie -lausesta irrotettu utraquistit tuli myöhemmin tarkoittamaan näitä maltillisia hussilaisia, jotka sitten ikään kuin tyytyivät tähän, että mitään kovin radikaaleja ei tarvitse tehdä, mutta kun on tehtävästä, saisi nauttia molemmilla tavoilla. No, merkittävästi enemmän radikaalimpaa väkeä olivat sitten taaborilaiset. Ja pieni kukkula Etelä-Böhmissä nimettiin uudelleen raamatun mukaan taaborvuoreksi, ja sinne muutti huomattava määrä väkeä Prahasta ja Rölätä seudulta muutenkin. Ja Taborissa sitten välittömästi tämä konflikti alettua palattiin näihin alkukirkon tapoihin, eli kaikki myivät omaisuutensa ja se jaettiin sitten yhteisenä kaikille siellä olijoille sen mukaan, mitä kukin tarvitsi. Ja taborilaisilla oli merkittävä vaikutus näihin hussilaissotiin siinä mielessä, että toisin kuin maailmanvapauden ottavilla lakkoilla yleensä, niin taborilaisten sotilasjohtaja Jan Zizka oli oikeasti pätevä ja innovatiivinen toimija, joka otti käyttöön tämmöisiä monia sotilaallisia uutuuksia, kuten nämä vankkurilinnakkeet, joista olette vain saattaneet nähdä joskus jossakin jotakin. Joka tapauksessa lopputulos oli se, että Tsiskan johdolla taaborilaiset pystyivät pitämään pintansa pitkään aina tänne rauhansopimukseen asti ja vielä pitkään sen jälkeenkin. Ja siinä mielessä ovat hyvin poikkeuksellinen ryhmä tämmöisiä välikuntia maailmanloppua odottaneista porukoista. No, vähän vähemmän tyypillinen. Vähän vähemmän epätyypillinen maailmanlopun odottajien joukko on sitten tämä Taborista pian Taborin perustamisen jälkeen eronnut adamiittien ryhmä, jonka johtaja tunnettiin Aatamin Mooseksena. Ja adamiittien ajattelun keskeistä sisältöä oli tämä niin sanottu vapaan hengen harha, eli ihminen ei voinut tehdä syntiä, koska hän oli Jumalan valitsema. Ja koska hän oikeastaan on jo Jumala, niin kaikki mitä hän haluaa on hyvää. Ja sitä myöten myös kaikki se, mitä hän tekee, on oikein. Ja kun nämä adamiitit sitten kuleskelevat ympäriinsä julistaen, että avioliitto oli syntiä, eikä heillä ollut vaatteita päällä, niin tämä herätti tietyissä henkilöissä tämmöistä huomioista konservatiivista ajattelua. Ja siinä ei tietysti auttanut se, että tämä lahko odotti, että maailmanloppu koittaa koska tahansa ja kutsui itseään viimeisten päivien pyhiksi.
Adamiiden kohdalla saatiin huomata, että tämä Husserl, kaikkien husserlaisten periaatteessa jakama vaatimus, että jokaisella oli oikeus säännätä Jumalan sanaa ja ikään kuin muodostaa siitä oma käsityksensä Raamatun perusteella, niin joutui aika kovaan koetukseen siinä. Eli uskonnonvapaus ei ulottunut adamiitteihin, vaan näitä ryöstöistä, murhista ja raiskauksista syyllittyjä alakkolaisia vainottiin oikein urakalla. Ja reilussa vuodessa vuoteen 1421 mennessä tamperelaiset murskasivat tämän liikkeen ja polttivat sen johtajat siinä, missä heitäkin olisi poltettu, jos siellä olisi pystytty. No, hussilaisuuden perintö. Böhmissä hussilaisuuden seurauksena hussilaisuudesta tuli tämmöinen melkeinpä virallinen kirkko, ja sen seurauksena, vaikka ne enimmät maailmanloppupuheet pitikin unohtaa, ja tavallaan se maltillinen hussilaisuus muodostui valtaviraksi, niin Böhmissä kuitenkin muodostui erikoinen uskonnollinen ilmasto, jossa uskonnolliset toisia ajattelijat saivat toimia verraten vapaaksi. Ja siellä ei tarvinnut ikään kuin pelätä vainoa sen perusteella, mitä ajatteli, toisin kuin muualla Euroopassa tässä vaiheessa. Ja tietysti erityisen suuri merkitys täällä kaikella oli seuraavan vuosina Saksassa, jossa monet hussilaisten vaatimukset päätyivät sellaisenaan näiden reformaattorien, ei ainakaan tästä sanottuna uskon puhdistajien kirjoituksiin sellaisenaan. Sitten 1500-luvun Saksaan, jossa on tarkoitus puhua reformaattoreista, eli uskon puhdistajista, anabaptisteista, eli uudesti kasteista. Reformaatio on varmasti Suomessa melko tuttu prosessi kaikille. Eli niin kuin nyt luodaan näitä lähtökohtia katsoa, niin Husserlin jälkeen katolinen kirkko vahvisti uuden paavin ja pitkästä aikaa kruunatun keisarin johdolla asemansa muualla, siis Böhmin ulkopuolella, läntisessä ja keskisessä Euroopassa. Ja nämä Husserlin esiin nostamat kiusalliset kysymykset lakaistiin maaton alle. Väärinkäytökset, korruptio ja kyseenalaiset menettelyt ovat jatkuvat entisellä eikä rakenteellisia uudistuksia tehty. Eli lähtökohta oli se, että kaikki oli aivan niin kuin ennenkin kaikkialla muualla paitsi Böhmissä. No, sitten tunnetusti tämän haastoi sitten tämmöinen saksalainen munkki Martin Luther ja muutama munkin hänen ohellaan, mutta kuuluisimmassa tarinassa tämä Luther haulasi nämä 95 teesiä Wittenbergin kirkon oveen vuonna 1517. Ja näihin uudistusvaatimuksiin tietysti vastattiin totutusti, ja Lutheria syytettiin hussilaiseksi ja hänet uhattiin polttaa roviolla, mutta koska Luther oli hyvä ystävystymään ihmisten kanssa korkeilla paikoilla, niin vältti tämän roviolla polttamisen ja pystyi pitämään puolensa. Lutherissa on semmoinen mielenkiintoinen ominaisuus, jota yleensä ei korosteta, eli että Luther oli vakuuttunut, että paavi oli antikristus ja että maailmanloppu koittaisi hänen eri aikanaan. Ja tämän kautta tietysti voidaan ajatella, että luterilaisuus olisi tämmöinen maailmanlopun liike, mutta toisaalta täytyy nähdä myös se, että Lutherilla ei ollut mitään vaikeuksia liittoutua tämän uuden protestanttisen aatelin kanssa ja tukea tätä aatelistoa näitä Jumalan valtakuntaa maan päällä tavoitteleiden liikkeitä vastaan myöhemmin. Ja toisaalta on nähtävissä, että myöhemmissä luterilaisuudessa tämä maailmanlopun välittymys on painettu aika taka-alalle, että siitä tulee korkeintaan somekohu nykyään, jos joku semmoista ehdottaa. Ja paaviakaan varmaankaan ekumenien nimessä, kirkkojen välisen yhteistyön nimessä, ei juurikaan nimitellä enää antikristukseksi. No, sen sijaan sitten jotkut Lutherilta paljon vaikutteita saaneet henkilöt, kuten tämä Thomas Müntzer, olivat tästä hieman toista mieltä.
Ja Münzer päätyi vuonna 1520 Zwickaan kaupunkiin Böhmirajalle, jossa nämä taapurilaiset suurista vaikutteita sanoi Zwickaan profeita saivasivat sitten välitöntä maailmanloppua. Eli oltiin lopun aikojen käsillä. Ja Münzer omaksui sitten heiltä vaikutteita ja joutui ensin pakenemaan Böhmin puolelle Prahaan, jossa radikalisoitui lisää. Ja sitten Prahasta lähdettyä niin yritti asettua useampaankin paikkaan, mutta aina näiden radikaaliajatusten myötä tuli lähtö. Lähtö sitten sieltä. Ja kun sitten vuonna 1524 Saksassa puhkesi tämä laaja talonpoikaiskapina eri puolella eri aikaan, mutta huomattavia tämmöisiä liikehdintöjä yhtäaikaisesti, niin Münzer oli sitten riitautunut Lutherin kanssa jo aikaisemmin, vuotta aikaisemmin, katsoen hänen kapinoitselleen taistelemaan Jumalan valtakunnan puolesta. Ja myös kertoi sen heille. Ja toukokuussa 1525 Münzer johti tämän kapinaisarmeijan taistelun sateenkaarilipun alla ja lupasi ottaa tykinkuulot kiinni kaapunsa hihoihin. Jumala tai sateenkaarilippu ei kuitenkaan auttaneet ylivoimaisten vihollisten vastaan. Ja tämä sateenkaari viittasi tässä siis tähän Jumalan lupaukseen Noalle, että tämä sateenkaari on uuden liiton merkki. Ja kun tämä kapina murskattiin, niin kaikki kiinni saadut osallistujat tapettiin. Ja myös Münzer vangittiin ja tapettiin kidutuksen jälkeen. Tämä oli hyvin tyypillinen tapa ratkaista nämä lopettaa nämä keskustelut tästä, millaista kristinuskoa tulisi saarnata. Mutta yksi iso vaikutus tällä talonpoikaiskapinalla oli eli se, että nämä Münzerin seuraajista monet tulivat siihen tulokseen, että tämä vanhanmallinen järjestelmä, jossa lapsikaste on käytössä, ei riitä, vaan aikuiskaste eli anabaptismi, uudesti kastaminen, on välttämätöntä sielujen pelastumiselle. Ja näistä anabaptisteista tuli sitten, jos mahdollista, vieläkin intensiivisemmin vainottuja kuin näistä kapinallisista uudistajista. Anabaptistit, eli uudistikastajat, ovat kuitenkin hyvin heterogeeninen ryhmä siinä mielessä, että mitä he tavoittelevat sitten niin kuin maailmassa ja yhteiskunnassa. Ja se, mikä niitä yhdisti, oli usko siihen, että ihminen ei voi pelastua ikään kuin ilman omaa uskon ratkaisua. Eli aikuisen ihmisen on valittava, että hän ottaa uudestaan kasteen tai ensimmäisen kasteen, jos ei ole lapsena kastettu. Mutta varsinkin alkuvaiheessa monet näistä anabaptisteista olivat tämmöisiä radikaaleja välittömän maailmanlopun odottajia, jotka katsovat, että se kastamisen tehtävä oli sama kuin Johannes Kastajalla ennen Jeesusta, eli valmistaa maailmaa tälle Messiaan tulemiselle, tällä kertaa toiselle tulemiselle. No, sitten tapahtui niinä päivinä, että uudestikasteet nousivat valtaan länsisaksalaisten Münsterin kaupungissa helmikuussa 1534 ja ajoivat sieltä piispan ja kaikenlaista muuta väkeä pois, jotka eivät tuntuneet riittävän myötämielisiltä omille aikeilleen. No, piispa sitten ratkaisi asian niin, että kerran sitten lähiseudulla semmoinen sotajoukko ja piiritti kaupungin. Ja 16 kuukauden aikana piiritissä kaupungissa piti valtaa niin sanotusti ihan oikeaan maailmanlopun liike. Ja niistä mysteerin tapahtumista tuli sitten hieman tulkitsijasta riippuen joku varoittava tai rohkaiseva esimerkki siitä, että mitä seuraa, kun tämmöinen maailmanlopun liike uudesti kasvajat pääsevät sitten valtaan. No, ensimmäinen näistä uudesti kasvajien profeetoista oli Jan Matthies, joka oli haarlemilainen leipuri, eli siis Hollannista lähtöisin. Ja Matthies oli tämmöinen voimakas kielinen saarnaaja, joka sitten lopulta tapahti itsensä pääsiäissunnuntaina 1534
julistettu, että hän on uusi Gideon, niin nyt aseellistettu kävelee ulos kaupungista. Ja sitten hänet tapettiin ja vääleikättiin irti ja mitä nyt muuta ihmiselle tehtiinkään silloin, kun oli tämmöinen tilanne päällä. Matisin tilalle valittiin Leidenian, joka oli räätäli. Ja kun kaupungista oli karkotettu kaikki epäluotettavat miehet, niin kaupungissa oli aika paljon ylimääräistä naisväestöä, jonka seurauksena ihan julisti sitten, että otetaan käyttöön moniavioisuus. Lisäksi noin pois lähteneen omaisuus otettiin ensin yhteiseksi ja sitten jaettiin köyhille. Tämä oli kuitenkin vielä melko pientä verrattuna siihen, että syyskuussa 1534 Jaana antoi voidella itsensä uuden Jerusalemin kuninkaaksi raamatullisin menoin. Ja tässä tapauksessa siis uusi Jerusalem ei laskeutunut taivaasta, vaan tämä olemassa oleva kaupunki muuttui uudeksi Jerusalemiksi. Kun se kerran oli uusi Jerusalem, niin se ei myöskään voinut kukistua sitten tässä piirityksessä, vaan jos tilanne näyttäisi liian pahalta, niin Jumala itse sitten puuttuisi siihen asiaan ja estäisi näiden Jumalan vihollisten tekemän valtauksen. No, kesäkuussa 1535 sitten osoittautuu, että näinhän se ei ihan toiminut, vaan piirteet valtasivat sitten Münsterin kaupungin ja vangitsivat nämä johtajat. Ja Leijonin ja kaksi muuta johtajaa kiillotettiin hengiltä ja ripustettiin häkeistä sitten roikkumaan Münsterin kirkon ulkoseinälle, jossa häkit edelleen ovat, luut saivat olla siellä 50 vuotta heidän kuolemansa jälkeen. No, ministerin kukistuminen ei ehkä aikalaisille näyttänyt siltä, mutta se oli monon tapaa aikakauden loppu, koska viimeistään silloin oli tullut selväksi, että näitä maailmanlopun liikkeitä, jos niille annettiin toimia vapaasti, niin seuraukset olisivat aivan mitä tahansa. Ja näistä maailmanlopun odotteista tuli sen jälkeen pääasiassa vainottuja ja jahdattuja salaseuroja, varsinkin niistä, jotka pyrkivät sitten väkivalloin muuttamaan yhteiskuntajärjestystä. Ja toisaalta tämä katolisen kirkon oppien kritiikki ohjautui näihin uusiin protestanttisiin kirkkokuntiin, jotka sitten pyrkivät olemaan vallanpitäjien suuntaan sovittelemia, jotta voivat säilyttää omat toimintaedellytyksensä ylipäänsä. Ja tässä Luterin esimerkkejä seurata näistä protestanttisista kirkkokunnista tuli juuri sellaisia, joissa sitten tätä maailmanloppua saatettiin ehkä ajatella, että se oli olemassa edelleen, mutta se ei ollut sen asia, jota lähdettiin toteuttamaan millään käytännön tasolla. Ja tässä lyhyesti tämä böhmiläis-saksalainen prosessi. Sitten muutama sana kirjallisuudesta. Eli mä olen käyttänyt tässä lähteenä toki etelälähteitä, mutta myös muutamaa tämmöistä kirjaa, jotka on, joita haluaisin tässä yhteydessä suositella. Eli Norman Cornin tämä klassikko Pursuit of the Millennium, Revolutionary Millenarians and Mystical Anarchists of the Middle Ages, vuodelta 1957 on tämmöinen alan klassikko teos, jossa Korn esittelee monia tämmöisiä liikkeitä. Se, että onko se tieteelliset teorioita välttämättä enää ihan cutting edge, niin siitä en ota mitään vastuuta, mutta uskon, että se peruslähtökohta siellä on ihan oikea. Ja joka tapauksessa tapahtumat on kuvattu lähteiden perusteella. Sitten jos Böhmistä haluaa lukea tiiviisti ja yksinkertaisesti jotakin, niin Josef Macekin The Husset Movement in Bohemia vuodelta 1958 on kylläkin siis tsekkoslovakialainen, eli se on siis kirjoitettu Tsekkoslovakian sosialistisessa tasavallassa, joka tarkoittaa sitä, että se ei välttämättä ole niin kuin jälleen kerran tieteellisesti täysin, kaikki argumentit eivät välttämättä ole täysin vahvoja, mutta mielestäni tiivistää hyvin noin 100 sivuun sen, mitä se russilainen liike Böhmissä silloin oli. Ja sitten jos näistä talonpoikaiskapinasta ja uudestikasteista haluaa lukea, niin tämän James Steyrin 90-luvun alkupuolella kirjoittama
The German Peasants War and Anabaptist Community of Goods esittää sitten ehkä hieman modernimman koston näistä asioista. Sitten mulla on tässä luettelo kuvista, joita tässä on käytetty. Ja nämä kaikki, niin kuin myös tämä esityksen dia tulee jonnekin näkyviin, josta voisitte käydä katsomassa, että mitä nämä ovat. Joka tapauksessa kaikki nämä on julkaistu Wikimedia Commonsissa, eli sen kauempaa en ole niitä ottanut. No, tämä on nyt sitten loppu, ei maailman loppu, mutta esityksen. Ja tässä viimeisenä kuvan haluaisin jättää tähän tämän Martin Lutherin ja Jan Hussin jakamassa ehtoollisesti tämmöisessä Lukas Granachin 1500-luvun alussa tekemässä propagandan kuvassa, jossa nämä kaksi liikettä ikään kuin tämmöisen fantasian keinoin